on joku perusperjantai, olin keikkareissulla. Baarissa mä soittelin suomirokkia ja muita vanhoja viisuja. Kattelin naisia ja naiset katto mua. Otimme siinä oluita. Mulla oli kiikarissa ainakin 15 naista. Sitten tuli baariin tämä kaista ja se huusi mulle. Soita paranoid, soita paranoid. Paranoid vai? Paranoid android. Soita paranoid, soita paranoid. Paranoid vai? Paranoid android. Vituiksihan se meni, miten naisten kanssa. Ja vituiksihan se meni muutenkin.